Olemme Paltaniemen kylällä 10 kilometriä Kajaanin keskustasta tänne Oulujärven rannalle ja olemme yhdessä Kajaanin tärkeimmistä matkailukohteista Paltaniemen kuvakirkossa. Tämä Paltaniemen kuvakirkko on Paltamon seurakunnan omistama kirkko ja rakennettu vuonna 1726, joten 286 vuotta on kirkkomme tänä vuonna iältään. Kirkko on saanut kuvakirkon nimen näistä lukuisista katto- ja seinämaalauksista, mitä tänne kirkkoon on maalattu. Taiteilija Emanuel Granberg on nämä maalannut, ja näissä maalauksissa on tavallaan kuvaraamattu meidän katsottavamme. Mutta erikoinen täällä kirkossa on alttaritaulu, joka esittää pyhää ehtoollista, ja se on erikoinen sen takia, että sen on maalannut Suomen ensimmäinen nimeltä tunnettu naistaiteilija, Margaretha Kapsia, eli Suomen vanhin naistaiteilija. Kirkkoa käytetään kesällä. Täällä on kerran kuukaudessa jumalanpalvelus. Tiekirkkona tämä on avoinna läpi kesän. Ja tämä on myös hyvin suosittu vihkikirkko. Runoviikon aikana, heinäkuun ensimmäisellä viikolla, täällä on konsertti. Runoviikon suviehtooilta tänä kesänä. Kirkko on akustiikaltaan oikein hyvä, eli ääni kaikaa ja konsertit ovat todella ihania hetkiä. Talvella tätä kirkkoa käytetään jouluaattona. Täällä on 2 kertaa jouluaaton hartaus, kello 14 ja kello 16. Mutta ympäri vuoden tämä on yksi myös meidän suosituimpia retkiryhmien käyntikohteita. Eli oppaiden kerran tänne pääsee ympäri vuoden vieraille.